recordingin päällä, niin no niin. No niin, kiitos. Hyvä, mä näen Karita kivasti sun käsimerkit, että pidä toi. Mä tässä vielä lyhyesti käyn läpi Euran ohjeet plus sitten tämän hankkeen yleistiedot. Siis Kuvata on kuvataiteilijoiden uusi työ- ja ansaintakenttä-hanke, ESR Plus rahoitettu. Ja tämä on itse asiassa 5 vuotta sitten, mä olin TaideArt-hankkeessa. Vähän vastaavanlaisia kysymyksiä käsiteltiin ja tuntuu, että ne on edelleen ajankohtaisia, ehkä vielä ajankohtaisempia, kun ollaan seurattu mitä kulttuurikentällä, millaisia murroksia käydään läpi. Monesti koulutuksessa jää katveeseen yrittäjyyteen liittyvät asiat ja ne koetaan vähän toissijaisina taiteellisen ilmaisun rinnalla, mutta juuri sen takia tämä hanke on. Ja tässä hankkeessa on TAMKin lisäksi Lapin yliopisto ja Global Art Point. Kuvata hankkeen verkkosivut on hyvin ajantasaisia. Siellä on meillä muun muassa seuraavasta tämän päivän toisesta sessiosta myös tiedot. Eli meillähän on 2 webinaaria tänään. Anna Takalan tämä ja sitten Anne Kalliomäen tarinoista kertova webinaari. Tulkaa myös siihen, sehän alkaa kello 2. Meillä on hankesivut ja meitä voi seurata sosiaalisessa mediassa. Lyhyesti laitoin linkin teille tuosta Eura-ilmoittautumisesta ja kuten tuossa jo aluksi vähän todettiin, niin siinä on omia haasteita, mutta mä tässä lyhyesti näytän nämä slaidit, jotka suunnilleen etenee siinä Eura-ilmoittautumisen yhteydessä. Meidän tehtävä on ESR EU-hengen mukaisesti kerätä nämä ilmoittautumiset vahvan tunnistautumisen kautta. Ja tältähän se sitten näyttää, kun te ilmoittautumisen yhteydessä, jos palaatte takaisin sinne ilmoittautumiseen, niin sieltä saatte tämän Eura-linkin ja vahvan tunnistautumisen kauttahan sinne mennään syöttämällä aloitustiedot. Ja tässä on tämä S3 0687 koodi, että saatiin tietoa, että ei ekalla onnistunut tuo koodin syöttö, mutta tokalla sitten kyllä. Ja täällä jätetään sitten tiedot hanketoteuttajalle ja tässä kaikki. Et sinällänsä ei ole vaikeaa ja tästä tosiaan ohjeet siellä linkissä. Ja tämä tosiaan webinaari tallennetaan. Me tallennetaan webinaarin alkuosa, koska tässä tulee hyvää kompaktia tietoa. Ja tervetuloa Hanna Takala kuvataiteen ja kulttuurituotteiden markkinointi somessa webinaariin. Hanna on toiminut kouluttajana viestintätiimi Centossa ja Hanna on alun perin valmistunut täältä TAMKista ja on medianomi ja graafinen suunnittelija taustaltaan, jonka ominta aluetta on nykyisin valmentaa eri alojen asiantuntijoita tuomaan osaamistaan esille etenkin sosiaalisessa mediassa. Ja kuten tiedämme, niin täällä on valtava voima. Hesarin ja Ylen sijaan jengi seuraa TikTokia muun muassa. Saa nähdä, mitä kuullaan tästä, vai kuullaanko. Asiakkaat on luonnehtunut Hannaa inspiroivaksi ja valvomaksi puhujaksi ja kouluttajaksi. Ja juuri tästä sosiaalista taidosta ja kaikesta muusta pitkästä kokemuksesta olimme tietoisia ja saimme Hanna sinut tänne. Ja seuraavaksi mä heitän screenin Hannan suuntaan, lopetin jakamisen ja Hanna siellä jossain langoilla, jossain päin Suomeen, oletan Tampereella. Ole hyvä Hanna. Ja pistämme nauhoituksen. No se on päällä. Klassiset kysymykset. Näkyykö kalvot ja kuuluuko ääni? Tee siitä koko screenin kokoinen. Pitäisi olla. No niin, kyllä hyvin näkyy mulle. No niin. Erinomaista ja tervetuloa minunkin puolestani. Ruvetaan paukuttamaan. Sen verran pakko sanoa, että tuntuu hauskalta tällainen Eura-hanke, koska mulle Eura on kunta Satakunnassa. Mutta tänään se ei sitä ole. Mä oon juttelemassa teille kuvataiteen ja kulttuurituotteiden markkinoinnista somessa. Ja tämä on se, mitä minä tänä päivänä teen työkseni, että graafista suunnittelua en juurikaan puuhaa, mutta sen sijaan opetan ihmisiä tuomaan osaamista esille internetissä.
Pienet osallistumisohjeet jokaiselle, mutta sanon ennen kuin annan osallistumisohjeet, että kalvot saatte kokonaisuudessaan. Tallennetaan vaan alku, mutta kalvot ovat kaikki teidän tämän jälkeen. Osallistumisohjeet. Suosittelen lämpimästi tekemään muistiinpanoja paperille. Ajatelkaa käsin. Kyllähän te sen kuvataiteilijoina tiedätte, että se kannattaa. Keskustelu on toivottua. Chatti on auki ja sitä saa käyttää. Ja kun sitä käytätte, niin kuunnelkaa kaveria, parastakaa parhaat ideat sieltä chatista sinne ihan omaan käyttöönne. Ja sitten mulla on vielä sellainen ohje, että suhtaudut tähän mun pieneen hetkeen teidän kanssa niin, että pyrit opettamaan tästä jotain eteenpäin. Eli yritä imeä tämä informaatio sellaisena sinne sun päähän, että voit vaikka kollegalle, joka ei päässyt paikalle, tai puolisolle, tai jälkikasvulle, tai ihan kelle tahansa, opettaa jonkin oivalluksesi eteenpäin. Mutta kalvot on vaan sulle, eli niitä älä laita eteenpäin. All right. Minä tosiaan Takalan Hanna ja tässä tekemässä leipätyötäni. Mä olen toiminut sosiaalisessa mediassa kohta 30 vuotta. Sitä ei ole kutsuttu koko aikaa sosiaaliseksi mediaksi, mutta sosiaalista mediaa se on ollut. Ja katson tietäväni näistä asioista aika tavalla. Mä myös elän niin kuin mä opetan, eli teen itse omat kauppani pääsääntöisesti sosiaalisen median kautta. Tämä keikka saattoi nyt ehkä tulla sen ulkopuolelta, mutta vähän veikkaan, että tässä on kevyttä pientä vaikutusta kuitenkin Tamkinkin suuntaan tullut tehtyä. All right, verkostoidun myös mielelläni, etenkin LinkedInissä. Sitten me mennään varsinaiselle astialle, koska tauko kellossa rupeaa näyttää hyvinkin läheiseltä. Mitä somekanavia kannattaa käyttää? Tällaiseen kysymykseen lupasin ensimmäisenä vastata ja se vastaus tulee tässä. Vähän ehkä eri tavalla kuin odotit, mutta se tulee näin. Tässä mitä me nyt tehdään. Sosiaalisessa mediassa markkinoiminen kuvataiteilijalle tai kelle tahansa, niin tässä on kyse sosiaalisesta myynnistä. Ja sosiaalinen myynti on käytännössä systemaattista toimintaa, joka lähtee ensinnäkin liikkeelle siitä, että pyritään herättämään luottamusta sellaisella viestinnällä, sellaisilla postauksilla, jotka tuottaa kohdeyleisölle arvoa. Osallistutaan myös keskusteluihin, eli kaikki ei ole pelkästään omaa julkaisua, vaan myös kommentoidaan muiden juttuja ja edelleen tehdään sitä arvoa luoden. Ja siinä samalla kun tehdään sitä, näytetään kanavassa kuin kanavassa ammattilaisilta, eli profiili on hyvässä kunnossa. Siitä luottamuksesta sitten, siitä luodaan suhteita. Ja niiden suhteiden avulla päästään sitten niihin tavoitteisiin, mitä ikinä ne sulle onkaan missäkin kanavassa. Henkilökohtaisesti esimerkiksi LinkedInissä tavoittelen kauppaa, selkeä catching on mielessä. Jollekulle voi olla hakusessa vaikka paikka mediassa tai uusi työpaikka tai mitä ikinä tähän kohtaan nyt voikaan mahtua. Periaate on joka tapauksessa sama. Arvoa tuottavaa viestintää, siitä luottamusta, luottamuksesta suhteita ja suhteella päästään sinne tavoitteisiin. Suosittelen erittäin lämpimästi miettimään vaikka ihan postit lapulle, että mitä minä tältä haluan. Manifestoit nyt vaikka sitten sitä, että sinun teokset menee kaupaksi. Kirjoitat sen itsellesi ylös. Ja miksi postit lappu? Siksi, että se on hemmetin helppo teipata tai liimata tuohon läppärin kanteen vaikka kiinni, että se on itselleen muistissa koko ajan. Tämä systemaattinen toiminta tarkoittaa sitä, että meidän pitää olla käytännössä säännöllisesti kosketuksissa siihen meidän omaan kohderyhmään. Yksi julkaisu tai kommentti tuottaa äärettömän harvoin tulosta. Ei se mahdotonta ole, mutta todella harvassa on voitot yhdellä julkaisulla. Puhumattakaan sit sillä, että sulla vaan on profiili jossain, etkä sä tee mitään.
Käytännössä vastaanottajaan vaikuttamiseen tarvitaan useita erinäköisiä kosketuspisteitä. On erinäköisiä tutkimuksia, että keskimäärin 8 tarvittaisiin. Mutta siinä kannattaa nyt sit miettiä sitä, että tuskin kukaan, yksikään ihminen on näkemässä joka ainoaa tekoa, minkä sä näissä kanavissa teet. Tarvitaan enemmän. Keskimäärin 8. Lähteestä riippuen numero saattaa olla suurempi, 27, 40. Sillä numerolla ei ole mitään väliä, koska kukaan ei osu putkeen aina sun kaikkiin mahdollisiin julkaisuihin. Jotta se ihminen, jota sä oikeasti tavoittelet, osuisi sun viestien kohdalle riittävän monta kertaa vaikuttuakseen, sun täytyy tehdä paljon enemmän. Oli se kanava nyt sitten TikTok, Facebook, LinkedIn, Reddit, mikä ikinä, niin sä joudut tekemään siellä enemmän töitä kuin yksittäisiä viestejä siellä täällä. Eli mieti, ketkä on sulle ne oikeat ihmiset. Paikanna heidät. Jälleen kerran postitlapun paikka. Kirjoitat itsellesi ylös, keitä sä haluat saavuttaa ja ehkä vähän myös, missä sä tiedät tai olet tutkinut heidän olevan. Tämä vaatii hakukenttien ahkeraa käyttöä palveluissa kuin palveluissa. Pidä silmällä niiden ihmisten tarpeita. Mitä he mahdollisesti juttelee, mitä he kaipaa elämäänsä. Sitten vastaat niihin tarpeisiin sun julkaisuilla ja kommenteilla. Ne ei välttämättä ole ihan suoranaisesti kuvataidetarpeita. Se ei tarkoita sitä, etteikö sun viesti voisi olla niihin siitä huolimatta ratkaisu tai sun kuvataide. Vuorovaikuta niiden ihmisten kanssa. Käytännössä vastaa kommentteihin. Kommentoi itse heidän juttuihin. Tykkääkin, vaikka tämä nyt peukku ei näytä mitään oikeastaan sun osaamisesta. Se ei oikeastaan näytä edes sitä, että onko sulla peukalo. Ja ennen mitään kanavaa suosittelen sitä, että hyväksyt sen faktan, että tämä vaatii kärsivällisyyttä ja sitkeyttä. Niiden yhteyksien ja suhteiden pitää antaa syntyä. Näyt heille ja näyt heille just oikeissa paikoissa ja asioissa. Siten muodostetaan henkilöbrändejä ja asiantuntijabrändejä, jotka asuu heidän päissään. Kunkin meistä korvien välissä on sun brändi. Ja se ei ole siellä, ellei sä osu meidän silmiin riittävän usein ja riittävän hyvissä asioissa, meidän kannalta oleellisissa asioissa. Siten me muistetaan, että kenen puoleen meidän kannattaa kääntyä, kun me halutaan just sellaista tietynlaista vaikuttamista. No, ne kanavat. Ne on niitä oikeita paikkoja nyt sitten, niin miten valita ne oikeat? Mulla on 2 sääntöä tähän. Ensimmäinen on se, että missä sun kohderyhmät on. Mä olisin voinut tässä kohtaa nyt jaaritella ummet ja lammet TikTokista ja Threadsistä ja Blue Skysta ja Mastodonista ja Facebookista ja LinkedInistä ja niin edelleen. Ja sitten mä olisin kuitenkin saattanut vastata väärin tähän kysymykseen. Just sun kohderyhmä saattaa olla jossain, mistä me muut ei osata edes aavistella mitään. Niin tämä vaatii tarkkailua ja tutkimista ja hutkimista ja katsomista. Ja kun sä hutkit ja tutkit niitä palveluita, niin ajattele myös niiden kerrostumia ja nyansseja. Ryhmiä. Esimerkiksi Facebook saattaa tuntua sille henkilökohtaisella tasolla ja yritystasollakin vähän turhalta, mutta sitten se saattaa olla just sun kannalta oleellinen ryhmä, josta sä haluatkin saada kiinni. Mitä hashtageja he hakee vaikkapa Instagramissa? Jos he on edelleen palvelussa formerly known as Twitter, vaikka se onkin palava roskasammio allekirjoittaneen mielestä, niin
mihin juttuihin he siellä osallistuu? Vai ovatko he menneet kenties sieltä vaikka Blue Skyihin? Sama kysymys, mihin keskusteluihin he osallistuu siellä Blue Skyn puolella. Blue Sky on siis hyvin samansorttinen kuin mitä Twitter on, mutta ihmiset ovat ehkä kunnollisempia tällä hetkellä. Saattaa aistia tästä, että mulla on mielipiteitä Twitterin nykytilasta. Älä anna sen häiritä. Siellä saattaa olla sun kupla. Millaisiin juttuihin he jumittaa TikTokissa? Onko se nyt tällä hetkellä joku tietty ääni, joka toistuu? Onko se sama ääni, joka trendaa Instagramin kelojen puolella? Ja mihin just sun ihmiset päättää osallistua? Ja sitten on ne Redditit, Mastodonit, Threadsit sun muut. Oikeasti sen oikean paikan löytäminen vaatii sitä, että pitää mennä katsomaan, mistä siellä puhutaan, ketkä siellä puhuu ja onko siellä paikkoja osallistua. Ja sitten tähän kohtaan sanoisin myös, että kaikkialla ei todellakaan tarvi olla, vaikka sun kohderyhmä olisikin. Sitten se toinen sääntö. Missä sulla on itselläsi mukava olla? Mä en halua, että sä menet yhteenkään sellaiseen palveluun, joka on sulle vastenmielistä. Niin kuin nyt vaikka se Twitter. Jos siellä on sun mielestä semmoinen ilmapiiri, että ei pysty, niin säästä itseäsi, älä mene sinne. Tämä mukavuus tarkoittaa mulle ainakin kahta asiaa. Ensimmäinen on se, että onko siellä sua puhuttelevia ilmaisumahdollisuuksia. Pääset sä lataamaan sinne sellaista kuvaa, kun sä haluut. Onko siellä pakko viestiä videolla ja sä et tykkää siitä? Pakottaako se tekstiin ja se ei toimi sulle? Onko siellä jokin sellainen juttu, mikä tuntuu sulta ja sitä on ihana sun mielestä tehdä? Sitten se toinen. Onko se tunnelma siellä palvelussa sellainen, että sä oikeasti viihdyt? Missään semmoisessa paikassa ei tarvitse olla, mikä on sua itseä vastakarvaan. Ja vaikka kukaan muu ei tykkäisi palvelusta, josta sinä tykkäät ja siellä on sun porukkaas, niin älä anna meidän muiden mielipiteiden häiritä hetkeäkään. Meet sinne, mikä on sulle mieluisaa. 2 sääntöä. Niiden kohtaamispiste on se, missä sun kannattaisi olla. Siellä pitää olla sun kohderyhmää ja siellä pitää olla sulla itsellä hyvä olla. Mikä on se paikka, jossa tämä 2 asiaa toteutuu? Tai ne paikat, jossa se toteutuu. Mun suositus on valita 1-3 kanavaa. Mieluummin 1 kunnolla kuin 3 häthätää. Ja tänä päivänä nämä kanavat on semmoisessa käymistilassa, että melkeinpä sanoisin, panostakaa myös omaan pesään, verkkosivu, blogi, mikä ikinä sen somekanavan lisäksi, koska noissa saattaa tapahtua ihan mitä vain tässä maailman ajassa. Niin ainakin sit sul on jokin paikka, kun sulla on se omakin paikka. Chattiin saa heittää omia vinkkejä siitä, että millä kanavilla sä pyörit tällä hetkellä ja suosittelisitko? Saatte minuutin. Chatista mainitaan YouTube. Sehän ei mun huuliltani karannutkaan tässä. Aivan pätevä sosiaalisen median kanava sekin, kun muistaa, että siellä tosiaan on se keskustelukin. Se ei ole vaan videoiden säilytysastia. Blue Sky tuntuu hiljaiselta. Joo, siellä saa aika rankasti ruveta verkostoa kasvattaa ennen kuin siellä alkaa tuntua ääneltä. Perusvastaukset Facebook, Instagram, kyllä. Tuossahan saattaa nyt sitten Instagramin kohdalla esimerkiksi tulla vähän sitä, että
Jos jengi rupeaa nyt vastustamaan, boikotoimaan kauheasti Amerikka-hommia, mikä on ihan mahdollista, niin Facebook on tuotteineen, Instagram menee sun muineen, niin yksi potentiaalinen boikotoitava, että siirtyykö sun kohdeyleisö sittenkin jonnekin? No niin. Jes, saa edelleen vastata, mutta mä lähden paukuttaa eteenpäin. Valitset minkä tahansa kanavan, niin keskity siellä sellaiseen tekemiseen, joka kuljettaa ihmisiä sun tavoitteita kohti. Ensinnäkin ehdottomasti kannattaa pistää paukkuja sinut näyttävään toimintaan. Omia julkaisuja, omia avauksia ja kommentointia muiden ihmisten tekemisiin. Edelleenkään tämä peukku ei näytä susta mitään, ei edes sitä, että sulla on peukalo. LinkedIn on silleen poikkeuksellinen paikka, että sieltä myös tällaista näyttävää toimintaa löytyy profiilivierailujen muodossa. Muualla profiilivierailuista ei ole ihmisillä haisun tynkääkään. Eli sä osallistut vaikka kommentilla jonkun hyvään avaukseen koskien taidetta, niin sen kommentin pointti pitäisi olla se, että sä vedät sillä sun luokse sinun profiiliin ja sieltä profiilista sitten pyrit ohjaamaan sen ihmisen eteenpäin siihen toimintaan, jota sä haluat häneltä. Mielellään yhteen toimintaan. Ja se voi olla nyt esimerkiksi kulttuuriasioissa, kun ollaan, niin vaikka tapahtuma-ilmoittautuminen. Tai se voi olla sun taulujen tai minkä ikinä taidemuodon myyntisivu. Omalla kohdallani se on kalenterivaraus. Mulle voi tehdä tunnustelun, että onko mä yksilösparraajana oikea ihminen sulle ja niin edelleen. Yhteen paikkaan pyritään työntämään se ihminen. Monella myyjällä esimerkiksi saattaa olla, että soita mulle, kun tarvitset sitä ja tätä ja tuota. Ja ihan puhelinnumero. Eli siitä päästään siihen profiiliin. Se profiili pitäisi saattaa sellaiseen kuntoon, että se oikeasti tekee sulle sitä duunia. Ja otsikko on millainen on hyvä kuvataiteilijankin someprofiili. Samat vinkit pätee ihan joka ainoaan tekijään. Mä antaisin nämä ihan mille tahansa toimialan edustajalle. Eli meistä kukaan ei poikkea tästä joukosta. Hyvä profiili on siis semmoinen, että se työntää porukkaa sieltä eteenpäin kohti sitä, mitä sinä heistä haluat saavuttaa. Tarkoittaa sitä, että sun profiili palvelussa kuin palvelussa on itse asiassa myyntisivu. Siitä pitäisi jotenkin näkyä se, mitä sä myyt. Toisille meistä on palvelu, toisille meistä on tuote. Joku ehkä myy ajatusta. Joku ehkä myy omaa aikaansa, että pääsisin teille töihin ihan koska tahansa. Sitten se, että miksi vierailijan pitäisi välittää siitä asiasta. Entä mikä erottaa sut vastaavista tekijöistä, siitä joukosta, jossa nytkin ollaan? Löydänkö minä vierailijana helposti sen asian, mitä sä haluut mun tekevän, vai meneekö arvailuksi? Entäs ketkä muut käyttää? Keiden muiden huusholleissa tai organisaatioissa on sun teos? Olettaen, että sen saa kertoa, aina ei saa. Voinko mä ylipäätään luottaa suhun? Siinäpä onkin mielenkiintoinen tehtävä, miten sen esittää. Ja ennen kaikkea, miten mä otan yhteyttä? Se on mulle se sun profiili. Kun mä tuun sinne ihmettelemään, niin sen pitäisi jotenkin vaikuttaa minut. Eli panosta käyttäjänimeä, ei mitään mysteerinumerosarjoja, vaan selkeä muistettava käyttäjänimi. Käyttäjäkuva. Mieluusti kun puhutaan henkilöprofiileista ja henkilönä teidän kannattaa mun mielestä toimia, niin mielellään se on kuva teistä itsestä. Katsotte mua silmiin, jos vaan neurotyyppinen sen sallii. Ehkä vähän hymyilettekin. Siinä ei ole vaikka kissa. Ja jos on ahdistavaa olla siinä ihan ihmisenä, niin esimerkiksi piirrokset voi ihan hyvin toimia. Kansikuva. Mikäli siinä palvelussa sellainen on, se kannattaa hyödyntää, valjastaa käyttöön. Palvelusta riippuen
mahdolliset tiedot ovat lyhyitä tai pitkiä. Täydennä niitä kaikessa laajuudessaan, mutta omalla harkinnalla. Mitään salaisuuksiahan sun ei tarvi meille kaikille näyttää. Sitten jos siellä on linkkipaikka, hyödynnä se. Ja sitten on eri palveluissa erityisominaisuuksia, kuten kohokohtia, kiinnitettyjä viestejä ja niin edelleen. Käytännössä siis LinkedInin kautta esimerkiksi otin oikeuden omiin käsiin ja altistin Riikan tälle hommalle. Hänen profiilinsa näytti eilispäivänä tältä. Käyttäjäkuva kondiksessa, käyttäjänimi selkeä ja napakka, hänen oma nimensä. Kansikuva ei välttämättä nyt kaikkein ohjaavin, mutta tuo esille sen, että hän ehkä saattaa tehdä jotain maalin kanssa. Vähän veikkaan. Tiedot tässä introboxissa ainakin ovat aivan kohdallaan. Headline eli linkkari käyntikortti tuossa nimen alla esimerkiksi on kunnossa ja siellä on jopa se puhelinnumero. Ja mahdollinen linkkipaikka hyödynnetty. Siinä aika suoraan saa hajua siitä, että mitä hän mahtaisi Riikka tehdä, tai Riika. Ja erityisominaisuudet, featured esimerkiksi käytössä, ja näyttää olevan aika selkeää tarjousta ja taidepikkujoulua siellä. Pikkujoululle ehkä vähän väärä aika, mutta saadaanpa siitä sitten ainakin se käsitys, että kannattaa päivittää niitä joskus, niitä featured-kohtiakin. Vastaava Instagramista. Otin nyt sanan kulttuuriparista tanssijan Aten ja Instagramissahan ei meillä tuota kansikuvaa ole, joten se loistaa poissaolollaan. Käyttäjänimi kondiksessa, käyttäjäkuva kondiksessa. Tietoja on täydennetty. Voisiko niitä täydentää enemmänkin? Aivan varmasti voisi. Linkkipaikka hyödynnetty. Erinäköiset palvelukohtaiset erityisominaisuudet. Tässä kohtaa on noi kohokohdat ja myöskin kiinnitettyjä viestejä. Ja viimeiseksi mulla valikoitui kirjailija ja tämä tili on Mastodon-tili. Magdalena Hain tili, siellä käyttäjäkuva melko lailla kondiksessa. Käyttäjänimi, selkeästi tulee taiteilijan oma nimi esille sieltä, tai taiteilijan nimi, en mä tiedä onko Magdalenalla joku toinen nimi tuolla takana. Kansikuva, joo, kyllä. Ei välttämättä ohjaa, mutta kertoo hänen tuotoksestaan, hänen teoksestaan riittävän informaation mielestäni. Tiedot on täydennetty, mahdollinen linkkipaikka hyödynnetty ja erityisominaisuuksista kiinnitetyt viestit, check. Mihin ikinä sä meetkään palveluista, niin katso mitä sun on mahdollista tehdä siellä profiilissa. Täydennä sen mukaisesti, mitä sä haluat meidän siellä tekevän. Mikä on sellaista informaatiota, mitä meidän tulisi sun kanssa tietää? Ootko nähnyt jossain palvelussa jollakulla ihan superhienon profiilin? Nimiä ja paikkoja, jos muistat, niin antaa tulla. Sillä välin mä menen tuonne chatin puolelle katsomaan, että mitä siellä heitellään. Ja sieltähän on kysytty, että onko LinkedIn kuvataiteilijalle hyvä kanava. No itse en voi tietysti kuvataiteilijan kokemuksesta sanoa yhtään mitään, mutta voin sanoa sen, että onko siellä ihmisiä, joilla on rahaa ja tahoja, joilla on rahaa ja tahoja, joilla on toimistoja, joihin voisi hankkia taidetta. On. Ja sillä periaatteella se on teille hyvä kanava. Se on pikkusen bisnespöhinä paikka, luonne on sen sorttinen, mutta siinäkin on paljolti kiinni homma siitä, että keitä sä otat sinne sun verkostoon. Jos sä otat pelkästään pöhisijöitä, silloin se on pöhinää, mutta siellä voi olla aivan hyvää tekemistä siellä ihan tavan ihmisten joukossa. Hienoja profiileja ei ainakaan välittömästi rupea putoilemaan, mutta niitä saa lisätä. Minä jatkan. Okei. Ennen taukoa vielä. Miksi ja miten somessa kannattaa tuoda omaa osaamista esille?
No miksi? Vastaus siihen on se, että jotta ihmiset tietäis. Me pyöritään oikeastaan vain ja ainoastaan somessa. Pieni ruutu, iso ruutu vie meidät hyvin tiukasti näihin kanaviin ja joskus tuntuu siltä, että jos siellä ei ole, niin ei oikeasti ole muuallakaan olemassa. Niin, koska me ollaan siellä, niin sinne kannattaa tulla osaamistaan tuomaan esille. Ja sitten jos se sun porukka valuu jonnekin muualle, niin sitten katsot sen muunkin. Ja tietysti siitä syystä, että sä jäisit mieleen. Henkilöbrändit ja asiantuntijabrändit, ne edelleenkin asuu meidän mielissä, niin niihin voi vaikuttaa juurikin näissä kaikissa alustoissa ja vähän päälle. Siinä auttaa kovasti se, että valikoit jonkin jutun. Valikoit sellaisen teeman, jonka lähellä pysyttelet. Ottaisin pikkusen laajemmalta kuin omat teokset. Hakisin sen jonkun aiheen parista. Ja sitten pysytellään sen aiheen lähellä. Se ei tarkoita sitä, että sä et vois puhua jostain muustakin. Tämä on sellainen asia, minkä pariin sä palaat. Sitten sä käyt välillä juttelemassa jostain muusta ja taas palaat takaisin. Ja sitten käyt välillä taas muualla ja palaat takaisin. Mikä on se teema, asia, aihe, minkä pariin sä haluat ihmisten assosioivan juuri sinut? Tähtäsit sä sitten kauppoihin tai mihin ikinä. Ja taas on postit lapun paikka. Kirjoita itsellesi ylös, mikä on se sun juttu tällä hetkellä. Mistä sä haluat tulla tunnetuksi? Tai edes siinä sun omassa joukossa muistetuksi. Täällä on sua varten tämmöinen pisteytys sille jutulle, sit kun sä oot sen miettinyt. 10 kysymyksen kautta voit arvioida, onko se sun juttusi hyvä. Vai kaipaisiko se ehkä vähän jotain hinkkaamista. Mutta me ei jäädä tästä nyt käymään tätä läpi. Sä voit palata tähän sitten omalla ja paremmalla ajalla. Sen sijaan me mennään yhteen tärkeimpiin juttuihin tässä koko puolitoista tuntisessa. Kun sulla on se teema, niin hyödynnä meillä ihmisillä olevat sitä teemaa koskevat murheet, aivotukset, epäilykset ja kaikki. Koska fakta on se, että ihmisiä kiinnostaa ihmisten oma napa. Ja jotta sä voisit onnistua, niin kannattaa kaivella just sen sun kohderyhmän napoja. Ja siitä napanöyhtästä muotoilla sitä taidetta, joka on sosiaalisen median julkaisut. Me tykätään puhua itsestämme, me tykätään, kun asiat koskee meitä, me otetaan kaikki henkilökohtaisesti, vaikka se koskisi meitä, niin se onnistuminen lepää tosi usein just siinä kohdassa. Eli ota tämä asia sydämeesi. Ja kun sulla on sitten siellä se kohderyhmälappu, siihen saa kirjoittaa niitä isoimpia, tärkeimpiä murheita, joihin vastata. Sitten se sun sisältö saa olla sun näköistä. Se toimii muun muassa siksi, että sä toteutat itseäsi siinä tehdessä. Teet semmoista, mitä sulla on luontaista tehdä. Mulle on luontaista tehdä itsestäni tämmöisiä nykiviä giffejä. Ja kaiken näköisiä giffejä on tullut tehtyä ja ne ovat olleet todistettavasti myös perustelu sille, miksi mua on valittu johonkin sparraustehtävään tai koulutukseen. Koska Hannalla on niitä hassuja giffejä. Että ei se ole aina osaamisesta, kuulkaa kiinni. Jos sä teet itseesi vastaan, se vaikuttaa sun luotettavuuteen, niin tee itsellesi palvelus. Ja tähän voi tarkoittaa nyt sitä, että sä meet vaikka luonnon läpi, jos luonto on sulle tärkeää, joku harrastus, väri, mikä ikinä on sua. Yhden asian toki haluaisin sinulta kieltää. Ja tämä yleensä sattuu suomalaista aika isosti. Se on nimittäin sarkasmi. Ja miksi mä haluan kieltää sen? Jengin sarkasmitutka on aivan rikki, medialukutaito on aivan pitkin ja poikin, niin
en suosittele sarkasmia. Tulee väärinymmärryksiä ja huonoa happea. Esimerkki tästä omasta tekemistavasta, yritä kestää, mulla on muutama kalvo ennen meidän breikkiä. Ymmärrän, että vihreät kuulat eivät millään muotoa ole kuvataidetta, mutta on mun suosikkiesimerkki tästä aiheesta. 2 julkaisua, vihreät kuulat Marmelaadista, ja molemmat ovat LinkedInistä. Tiedostan, että se ei välttämättä ole sun kanava, mutta älä anna senkään estää. Tässä julkaisussa tämä on tullut työntekijälähettelyyssovelluksen kautta. Näen sen tuolta linkki-osoitteesta. Mä en ole ihan varma, onko noin Markun omia sanoja vai onko ne annettu hänelle suoraan suuhun, mutta joka tapauksessa julkaisu tässä on saanut 100 reaktiota, mikä on aivan kivasti. Samaan aikaan Eerolan Liisa on tehnyt samasta tuotteesta julkaisun samaan paikkaan ja leipponut. Ei mitään sen ihmeellisempää kuin pari kuvaa tuotteesta, muutakin kuin toi tölkki, ja se on saman tien vetänyt 5-kertaisen jengin mukaansa. Et sen ei tarvi olla sen oman tekemistavan kauheasti paljon ihmeellisempää. Jep. Suodata siis aihe kun aihe seuraavien suodattimien läpi. Sun oma johtoajatus, juttu, teema, ne raamit, joissa sä just nyt haluat tehdä. Ei liian tiukka, ei liian leveä, just sopiva. Yleisön tarpeet sen teeman parista. Mitä me tarvitaan? Mitä meidän täytyisi tietää? Ja sitten se sun tekemisen tapa. Ihan sama, vaikka se juttu olisi sanottu 1 000 000 kertaa aikaisemminkin, se sun tekemisen tapa tekee siitä unikia tarpeellisen sanoa nytkin. Nyt voidaan ottaa se tauko. Eli meillä on, jatketaan 12.50. Loistavaa, Hanna. Ja nyt pikakahvit tähän väliin ja sen jälkeen taas mennään. Nähdään 10 minuutin päästä. Kiitos. Pistäisin myös pauselle ton lähetyksen, että ei joudu leikkaamaan. Niin, mä mietin samaa just.